Tervetuloa tänne Suuret mystiset suomalaiset dokumenttiohjelmaan. Minä olen Anneli Urkkimäki. Ja nyt tänään olen saapunut tänne Pekko Söderströmin kotiin. Katsokaa täällä hänen postilaatikonsa. Ja Pekko Söderström, hän on K-kirjaimen keksijä. Ja kukaan ei ole vielä koskaan päässyt puhumaan hänen kanssaan toimittajista. Ja minä, Urkkimäki, olen nyt sitten urkinut itseni tänne hänen kotiluolaansa. Ja nyt menen vähän selvittämään, löytyisikö täältä Pekko Söderström, jota kaikki toimittajat ovat jo kauan halunneet haastatella. Etsitäänpä. Siellä hän on! No niin! Hei Pekko Söderström, K-kirjaimen keksijä! Hyvä, hän kaatui! Hei Pekko Söderström, tehän olette keksinyt K-kirjaimen, eikö niin totta? Kyllä. Ja ette ole koskaan antanut aiemmin haastatteluja? En. No niin. No onko teillä huumorintajua? Olen nerokas. Nerokas, hyvä. Vitsailija. Entäs, no niin, sitten seuraava kysymys. Kaikki haluavat tietää, mikä on paras luonteenpiirteesi. Olen erittäin luotettava. Luotettava hän on. No niin, seuraava kysymys. Kun kukaan ei ole koskaan oikeastaan saanut viettää kanssasi aikaa, näytä nyt naamasi. No niin, haluamme tietää tietenkin, minkälainen seuraveikko olette. Olen luontevaa seuraa. Luontevaa seuraa. Kiitos Pekka Söderström, lähden pois. Sain viimein haastattelun, jota kaikki toimittajat ovat halunneet viimeisen vuosisadan jokaisena päivänä. Tervetuloa suurten mystisten suomalaisten pariin. Minä olen Anneli Urkkimäki. Mutta tuolla takana eivät tiedä sitä. Olen nimittäin saanut kyytiini Ruotsin presidentti Sanna Komin sekä hänen puolisonsa tähtiösotaministeriön valtiovarainministeri Marko Laine. He eivät tiedä, että olen toimittaja Anneli Urkkimäki. Kuuntelin nimittäin taksitaajuuksia ja nappasin tiedon, että Ruotsin presidentti Sanna Komi on tilannut taksin. Kaappasin taksin ja lähdin hakemaan heitä. Pian saan varmasti tulen arkaa materiaalia haastatellessani tätä presidenttiparia. Kukaan ei ole vuosikymmeniin saanut heiltä yhtään haastattelua. He haluavat pitää yksityisyytensä. Mutta nyt he ovat loukussa. Sanna Komi! Presidentti! Minä en olekaan taksinkuljettaja, vaan Anneli Urkkimäki. Ja lukitsin ovet. Olen toimittaja ohjelmasta Suuret mystiset suomalaiset. He ovat saaneet Suomen kansalaisuuden. Ja nyt aion saada teiltä haastattelun. Sanoitte mitä haluatte. No niin, rouva presidentti. Ihan ensimmäisenä kysyisin, minkälaisilla adjektiiveilla kuvailisit luonnettani presidentti Sanna Komi? Olen valoisa ja herttainen. Entä millainen olette te tähtien sotaministeriön valtiovarainministeri Marko Laine? No minä olen itseironian ja sarkasmin mestari. Rouva presidentti Sanna Komi, tietämyksenne lienee varsin suuri maailman asioista ollessanne noin suuressa virassa. Kyllä, voisin luonnehtia itseäni käveleväksi tietopankiksi. Lienee paikallaan myös sanoa, että olen fiksu. No entäpä puolisonne Marko Laine, miten hän pärjää tällaisessa edustustehtävissä? Toimittaja voi mielihyvin kysyä sitä puolisoltani. Niin. Olen
melkoinen seuramiesten eliittiä ja jotenkin minusta kumpuaa sellainen ominaisuus, että vaikka minut olisi tuntenut vähän aikaa, niin jollain tavalla kokee, että olisi tuntenut minut aina. Kiitos Marko Laine, valtiovarainministeri Tähtien sotaministeriöstä sekä rouva Ruotsin presidentti Sanna Komi tästä haastattelusta. Ajan teidät nyt määrän paikkaanne. Täällä tänään Anneli Urkkimäki taksissa Malminkartanossa. Suomalaiset, mystiset suomalaiset, suuret ja mystiset ovat täällä tänään. Hei. Suuret mystiset suomalaiset. Minä olen Anneli Urkkimäki ja olen taas saanut tietooni mitä jännittävimmän tiedon. Nimittäin kaikkien tuntema säveltäjä Sibelius ei olekaan Sibelius, vaan tämän nimimerkin takana on kaksi nuorta kalliolaista, Pasi Viitanen ja Ringa Manner. Nyt olen saapunut heidän kotiinsa ja asun täällä näin ja koitan selvittää, pääsisinkö juttusille, nimittäin kukaan muu maailmassa ei vielä tiedä tätä jännittävää paljastusta. Etsin heitä. Missä he olisivat? Pasi Viitanen! Tässä Pasi Viitanen! Sinähän olet Sibelius! Ystäväsi Ringa Mannerin kanssa. Mistä te olette saanut tietää tän? Minä, Anneli Urkkimäki, saan tietooni kaiken mitä haluan. Mitä? Ja tuolta saapuu toinen Sibeliuksen osapuoli, Ringa Manner. Ringa Manner, Ringa Manner, Ringa Manner. Millaista on olla Sibelius? Millaista se on? No, mä oon tietysti jotenkin upealla tavalla omalaatuinen arjen yläpuolella. Näin sanoo Ringa Manner kertoessaan olevansa Sibelius. Pasi Viitanen, kerro nyt sitten kun olet tämä Sibelius-nimimerkin takana oleva toinen osapuoli, niin miltä nyt sitten, te varmaan vietätte niin paljon aikaa keskenänne, että miltä tuntuu sitten kun pääset niin kuin muiden ihmisten kanssa tekemisiin, niin millainen henkilö sä olet niin kuin muiden ihmisten seurassa? No mä oon kyllä vaan huomaavainen. Ja Ringa Manner, nyt kerro sinäkin sitten Sibeliuksen toisena osapuolena, minkälainen olet muiden ihmisten seurassa kuin Pasin? No mä oon hirveän ystävällinen. Niin on jo sen verran vielä niin vaatimattomasti haluaisin lisätä, että mä oon niin älykästä ja viihdyttävää seuraa. Tänään selvitin, kuka on Sibelius tai ketkä he ovat. He ovat nämä nuoret Pasi Viitanen ja Ringa Manner. Täällä tänään Anneli Urkkimäki. Suuret mystiset suomalaiset kiittää. Tervetuloa ohjelmaan Suuret mystiset suomalaiset. Täällä Anneli Urkkimäki. Olen tänään, kuten viimeiset 90 päivää, ollut Ville Lappalaisen kotipihalla. Ville Lappalainen on tunnettu Ilta-Sanomien otsikoista. Hänhän oli 5 vuotta hississä jumissa ja siellä hän kirjoitti hississä Raamatulle jatko-osan. Kyllä, kuulitte oikein. Futuuritestamentiksi hän on nimennyt sen. No, Ville Lappalainenhan ei ole poistunut kotoaan hissitapaturman jälkeen. Minä olen odottanut 90 päivää, jotta hän astuisi tuosta ovesta ulos ja saisin eksklusiivisen haastattelun. Olen odottanut tätä haastattelua siis ihan hirveän kauan. Ei voi olla totta. Tuolta hän